ajattelin, että täällä Manselaan pikkuhiljaa luetaan tulemaan sieltä ylöspäin. Ja sarja on kuorma-auto alle 13,5 litraa ja tiesimarkkuus Volvo FM joutuista. Ja todellakin viime vuoden voittaja-aika etti tällä. Ja viime vuoden voittaja. Näin ja... näistä hommista. Ja näin siellä otetaan vähän kierroksia alkuun ja sitten lähdetään tuomaan kohti. Ja katsotaan aika 12.98 ja katsotaan mitenkä sieltä Valtra lähtee nousemaan. Siinä on semmonen kevyt alkukiinnitys. Sorakuorma päällä. Kohta saa tietoista, jos kärryssäkin on soraa kyydissä. Ja nyt siellä vaihdellaan vaihteet kohdalle ja tullaan taatusti ja varmasti kohti kellotaulua. Ja kysymyksessähän on väkiveto ja totta kai silloin täytyy olla vaihteet ja laitteet kunnossa, niin kuin nyt ei epäily. Ja hienosti tullaan kohti mäkeä. Näin hyvin nousee Fiat 880. Ja katsotaan toi aika menee hienosti alle äskeisen ajan. 99. Hienosti noustaan autoja ympäri Etelä-Suomeen. Ja sieltä Volvo nousee hienosti. Sora on lavalla ja puita perässä niin kuin kuuluukin. Ja täydessä työkautta totta kai nää autot on. Tosta. Ja katsotaan mitenkä hienosti tullaan sisunottaa kuorman. Sori Heikki poikkoissa. Ja ei se ihan tyhjä auto perävaunu niin kuin näkyy, mutta ei ole epäilystäkään, ettei se tulisi maille. Hyvä, ja katsotaan toi aika saadaan vielä siitä. Ja toinen on käynnissä. Ja aivan kuin sukkasillaan sieltä tullaan. Sen jälkeen ei mitään muuta kuin lappu pohjaa ja kytkin ylös. Ja näin niin ja hienosti. Katsastelava nyt auttakin. Ja voimahan siellä on. Siitä ei ole epäilystäkään. Ja mahdollisen tarvitsee sitten auton kellolle ja aikaan 7.5. Joo. Ja näin mentti lähtee. Niin ja niin sanotusti liikkeelle. Ja turhat mörinät pois, ei muuta kuin täyskorman soraavaa ja siitä vaan sitten pikkuset sieltä katselin ja siellä otetaan kerrottiin ja sen jälkeen korjataan vähän tuota luokkaa alle 191 on nää hevosvoimat, mitä on ilmoitettu, mutta sitähän ei kukaan voi tietää mitä siellä koneessa on. Hienosti. Ja näin majuri lähtee. Painellaan vaihteita, onko käsi vai jalkakaasoita. Täällä pakollista. Taaki on kuitenkin pohjassa ja ilme on tuima ja niskat kyyryssä. Tätä selviää kohta
tullaan huimaa vauhtia ilmeisesti. On hieman vähän viriteltykin ja perävaunu alle 13,5. Ja rauhallisesti 460 nostaa tukki. Pikkuvaihteisto tai pieniä vaihtoja tapahtuu vielä, eikä tapahdu mitään suoralla vaihteella maaliin saakka. Voimaa siellä on. Ja liukka kiinni, korjaus sinne, eli liukka kopittaa. Ja sieltä ruvetaan painelemaan kierroksia ylös. Ja savua ulos. Mitäpä se siellä moottorissa tekee, sitä varten me ollaan tänne tullut, että päästään voimaa pihalle kappaleen kautta. Ja näin on. Näin tullaan mäelle etupyörät ilmassa. Sitten kettaa. Hienosti tullaan. Nyt tässä pelissä ei uskalla muuta sanoa, että äänestä päätellen, niin ainakin yksi sylinteri siellä on. Sen verran on meillä kylmä keli, että on näköjään laskettu karvahattukin liedit alas ja hienosti tullaan. Eikä mitään vetoapuja tarvita, ei edes kelloa tarvitse vetää uudestaan. Ja noin, heinäpaalit mäelle. Numero joka tapauksessa. Isompaa pykälää silmää hienosti. Ja hyvin eri vaihtaa. Automaatti toimii. Ja näin tullaan sitten tänne. Ja vielä kerran pienempää pykälää. Ja kellon aikaa nähdään tuota pikaa. Ja viisi tullaan. Nätisti nousee Ny-Hollanti ja soraa kyydissä ja vaihteisto hoitaa tehtävänsä niin kuin pitääkin. Sieltä katsotaan mikä pykälä on sopivampi tähän kohtaan. Pikkunapin painallus ja matka jatkuu. Ja kellotusaika. Ja heti kun vapautuu perävaunuja, niin ei muuta kuin koukkua kiinni vaan ja lasketaan nosto. Eikä epäilystäkään, ettei sieltä nosteta. Vauhdilla mäelle. Hieman vaihdellaan siinä vaihteita vielä. Joo. Ei mitään muuta kuin sinne vaan. Ja näin nousee sitten Situmäelle. Eikä epäilystäkään. Hienosti vaihdetaan. Näin. Ja etupyörät kohoaa. Hieman tulee putkesta päästä. Ja vihreä. Ja sieltä kierrokset ylös ja sen jälkeen voi etupyörät yrittää viivan. Kello lähtee tikittää kierrokset kohilleen. Tykkäällään mennään. Ja ja molemmat. Vähän hymyilyttää kuljettajaakin. Sinne vaan. Ja
Hollanti lähtee liikkeelle. Tasaisen varmasti. Siellä vähän vaihteita katsellaan. Autovatti hoitaa vaihtamisen vai tietokoneita mitä liekkään, mutta ei epäilystäkään, että aina löytyy sopiva pykälä kun tarve vaatii. Ei epäilystäkään, ettei pöllit nouse mäelle. Etukorjat ylittää lähtölinjan, kello lähtee käyntiin ja katsotaan sitten mitä on näin päällä. Ja hyvin nousee keissi mäelle. Eikä siinä paljon vaiheita tarvitse vaihtaa. Se tää olla näistä vehkeistä. Ja näin etukorjat ilmaa. Hyvä, että olihan se siellä. Ja näin lähtee Scania liikkeelle herrasmiesmäisesti ja sieltä sitten tullaan. Ja nyt täytyy sanoa, että nyt voima puhuu puolestaan. Silence eli 730 R Scania eikä epäilystäkään. Hienosti tultiin näin. Pihalle ja kohti uusia seikkoja. Ei mitään, hienosti tullaan päälle. Tiukka kopissa, että mikä on sitten aika 2-1. Nyt ollaan sitten tässä Mäkisessä ja vauhtia on. Liikkeelle ja kokeillaan maastoja. E630 Jussi Kuvanto Sisu. Ja vihreätä ja sitten Samu pihalle kohti. Ja 802 mäelle aikaan se. Hienosti tullaan. Siellä vaan täällä käytetään.
ollut joka kerta. Joo. Kaikki kesää kisoja hyvällä menestyksellä ja täysverinen kilpailijat. Ja näin 19.02. Tosin päivät on ihan maatalouskäytössä. Pysähtyy 17. Eli Nokkala Eetu, Ummelijoki, Scania R620. Ja sieltä Scania lähtee ei kiitymään eikä ryömimään, vaan täydellä Höökilämäelle. Ja sinne lähtee porukalla tänne kisoihin. Mutta just ei vaihtanut. Aika. Oleva siellä takana. Sitten pannaan varmistus taakse, ettei ole mitään ongelmaa. Näin hienosti toimii tämäkin puoli tässä. Toivottavasti ei mitään isompaa käynyt tuoda moottorihäiriö. Ja sitten nätisti perutellaan takaisin. Eli tätä varten toi pyöräkone on sillä takana. Ei pääse pyörät luisumaan sivulle peruutusvaiheessa, koska siellä on varmaan se 20 tonnia tuosta toraa kyydestä. Ja näin saadaan sitten siirrettyä tuosta radalta sivuun toi koodi. Ja otetaan sitten seuraava koodi mukaan. Ja kohta saadaan tietoa seuraavasta kilpailijasta. Näin saatiin. Ja Scania lähtee liikkeelle varmaan rauhallisesti ja sitten tulee hieman jytisemään kohta.
pysykään, ettei 361 tois. Sen jälkeen mitä muuta. Isumäkeen. Ja vielä isompia voidaan välillä laittaa siihen. Mitä väliä mikä vaihde siellä on? Valo. Ja vihreätä väriä. Näytetään ja koppi on miehiä. Siellä on taipaan kaivutus. Noniin, on kyllä tuplaantunut sitten kun se on Noniin ja tää vois olla vaikka 6 joka tapauksessa tai sitten tää on Viukkosen Jukka Kouvolasta. Katsotaan tää 401 tää on tää numero. No joka tapauksessa hienosti tultiin näin. Se sitten kelloa vastaan toi tukinkuljetus onnistuu. Ja vihreätä väriä näytetään sieltä. Se 8 niin napakasti, että 15.27 aikaan. Eikä epäilystäkään aika paikalla, niin ei muuta kuin napastaa kyytiin. Kun sä vuodesta toiseen nähty myös tuolla Raviradan SM-kisoissa. Eikä ja kaikki 8 pyttyä heiluu siellä. Ja sieltä lähdettiin tulemaan. Ja joka vaihe käytetään hyväkseen. Ja sinne 7. No menihän se alle 11-kostakin. En oo ihan varma. Eikä siinä tarvitse paljon ihmetellä, kun nostetaan se 25 tonnia Soramäelle. Kello pysähtyy 2 eroa edellisen nostajaan, mutta hienosti tullaan. Ja sitten pistetään sieltä sopiva pykälä. Eikä hätää mitään, hienosti noustaan. Ja takuu varmasti. Ja pistettiin se pitkä kolmo.
näin hienosti aikaan. Ja sieltä se Pillari Evo 2 toi kyllä aika hurjalta tää meininki ja meno. Ja 11.8 kaikkea mahdollista, mitä traktorilla voi tehdä. Ja täyttä ja vauhtia kuulella. Lähdetään nousemaan kohti korkeuksia. Järjestys on vaihtunut kopissa, eli keskimmäinen mies on reunimmaisena, eli mannepuikoissa katsotaan. Ja karvanokat peilin varressa totta kai niinku pitääkin olla kello pysähtää. Ja sitten viimein takana heilumaan ja kuulostellaan kerran vielä tuota puolikkaa meroa. Ja 5. Tullaan jälleen mäen päälle ja 15.26 aihe. Evanaskaa Dolikoppi on Lappeenrantalainen yritys, joka hakee puita kaukaalle rajan takaa. Eihän se ollut poikkaista. Kohti näkee 361. Ja Mika Jurkka.
video, että se auto tulee just sillä hetkellä, kun se kuva.